Metal Gear 2 Solid Snake, viides läpipeluvideo meneillään. Se alkaa harhauttamalla vartija, joka itse asiassa ei ollut kovinkaan fiksu idea, koska me palaamme tällaisessa spiraalissa taaksepäin ensimmäiselle hissille. Nyt kun me harhautettiin se kolmas vartija, joka ei vielä näy tutkassa, se jäi pällistelemään siihen oven eteen ja se ei sitten tule vielä samassa sumpussa kuin nämä kaksi, jotka nyt näkyvät ruudussa. No, ei voi mitään. En ota sen häiritä, sillä meillä on edessä tärkeä tehtävä hakea hieman granaatteja, koska seuraava pomovastus vaatii sellaisia. Jaha, se sieltä se kolmas kaveri tuleekin, ei tässä mikään maailmanloppu siis ollutkaan edessä, kunhan se vaan nyt hipsisi siitä eteenpäin. Mene. Nyt sä et enää kuule mitään. Sulla ei ole väliä, vaikka sinä kuulet, koska meillä on seinä välissä. Loistavaa. Eli sotasuunnitelma tällä hetkellä on edetä 10. kerrokseen, joka toivon mukaan pääsee nimenomaan juuri tällä hissillä, eikä sillä, mikä oli tuolla keskusalueella. Hähää, pähkäile sinäkin vaan siellä. Eli toisen hissin päässä on pommovastus, toisen hissin päässä on granaatit. Toivottavasti meni oikein päin. Sehän selviää kohta. Sillä 10. kerros on tässä näiden aivan lopputienoilla. Kas näin, ja ylemmäs ei päästä, joten vaikuttaisi siltä, että olemme oikeassa paikassa. Ja kyllä, näyttäisi olevan aivan oikea paikka. Etelässä on jo reittejä. Kyllä vaan täällä on näitä mukavia, räjäytettäviä seiniä. Jonkunlainen muistikuva, mitä niistäkin löytyy. Mutta tämä ei ole ainakaan paikka, minne meidän pitäisi tulla. Eihän. Muisti tekee nyt taas tepposia. Mä sanoisin, että jätetään tämä nyt vielä oman arvoonsa, sillä meillä on tärkeämpääkin tekemistä, saada granaatteja. Ja itse asiassa tuli mieleen, että mä oon maininnut pari kertaa, että tää versio, mikä on HD Collectionissa ja Metal Gear Solid HD Collectionissa ja Metal Gear 3 Subsistencessä pohjautuu Metal Gear 2 mobiiliversioon, joka julkaistu Japanissa. Niin mä en itse asiassa ikinä, tai muistaakseni vielä tähän mennessä maininnut mitään suurempia niin kuin eroja, mitä näiden kahden välillä on. Yksi niistä on muun muassa tämä, että tähän tulee tämä kysymysmerkki, kun lyö seinään, ja se on ontto, tai räytettävä. Mitä sitä sanoo? Yksisilmäinen mies on kuin niiden iskämme. Hän ei tykkää muista aikuisista. No, semmonen se Big Boss vähän on. Ei kovinkaan. Vähän sulkeutunut näin vanhoilla vuosillaan. Mutta tosiaan siis, tämä mobiiliversio julkaistiin vuonna 2004 Japanissa. Mä en ole ihan varma, julkaistiinko sitä ikinä lännessä. Ja mä itse asiassa otin tässä videoiden editointivälissä, tallennusvälissä vähän se selkoa, että mitä muita eroja näiden ihan niin kuin mobiiliversioita, tämän ihan alkuperäisen MSX-version kohdalla on. Niin sieltä löytyi ihan mielenkiintoisia juttuja. Eli esimerkiksi ihan alkuperäisestä Metal Gear 2 MSX-versiosta ei löytynyt infrapunalaseja, mikäli tämä minun lähteeni nyt pitää paikkansa. Ainoastaan oli tupakat, joilla pystyttiin näkemään sitten nämä infrapunasäteet. Ja alkuperäisessä versiossa tupakat ei kuluttanut energiaa. Se tuli vasta niin kuin jälkeenpäin, koska se oli se juttu Metal Gear Solidissa, joka oli jo ilmestynyt siinä vaiheessa, kun tämä mobiiliversio tehtiin. Eli haluttiin vähän yhtenäistää sitä pelikokemusta. Mitäs muuta? Tosiaan mukana, mukana tosiaan, kuten alusta huomasitte, siellä oli myös easy vaihtoehto, mitä ei löytynyt ihan alkuperäisestä. Ja myös niin kuin tätä originaalivaikeustasoakin on niin kuin muokattu jonkun verran yksinkertaisemmaksi. On vähennetty tiettyjä aikoja tietyissä asioissa, mitkä, no niihin törmätään kohta, mutta sanotaan, että tiettyjä asioita pitää muuttaa tietyissä lämpötiloissa. Niin esimerkiksi tätä odotusaikaa on muutettu vähän lyhyemmäksi. Mitäs muuta? Rationeiden värit on muutettu tässä myöhemmässä versiossa.
että aikaisemmassa versiossa ne olivat kaikki täysin saman värisiä. Nyt haluttiin ilmeisesti helpottaa sitä, että ne erottuu tuolla valikossakin sitten muuta kuin nimensä suhteen. Ja se tosiaan jonkun verran tietysti selkeyttää asioita, koska ne missä on varsinkin ne missä on suklaata, niin ne tulee olemaan aika tärkeitä erässä vaiheessa peliä. Tosiaan yksi, mitä ollaan moneen kertaan jo puhuttikin, on nämä kuvakkeet, kodekuvakkeet, mitkä on nyt sitten enemmän Joni Shinkavan tyylille uskollisia. Ja mä itse asiassa tarkistin sen, mitä mä myös ihan ensimmäisessä videossa tai siinä valkoisessa toisessa videossa, niin pohdiskelin, niin Snake on ilmeisesti alkujaan Mel Gibson siinä intro-videon aikana, missä kerrottiin tarinaa. Ja Michael Madsen oli sitten se kuva, joka kodekissa alkujaan, mutta myös pongasin myös, että oli se Sylvester Stallone. Niin se itse asiassa on siinä ihan alkuperäisessä, jos joku jaksaa googlettaa ja etsiä sen, niin siinä on itse asiassa sekä Madsenin että Stallosen niin kuin ulkoasua, mutta päättäkää itse, sitä on vaikea sanoa, koska mä en ole ikinä löytänyt mitään niin kuin virallista lähdettä asian suhteen. Mutta nyt meillä tulee Red Blaster, unohdetaan nyt pienet infopaketit tähän väliin. Missä me on? Mitäs täältä löytyy? Ansoja. Kyllä vain. Ovela ansa. Tosi ovela. Tämmösiä pikkusia lankoja, jotka estävät kulun, mutta Red Blaster siellä hiiviskelee katolla. Ja hän väittää, että meidän kuolema tulee olemaan hidas ja kivulias. Red Blaster ei tee oikeastaan mitään muuta kuin heittelee granaatteja ylhäältä. Ne yleensä osuu aina sinne, minne tuo tähtäin. Tai siis ei tähtäin, vaan se siis silloin seistään, kun hän heittää. Tää on itse asiassa aika yksinkertainen, kuten näitte nää ansanlangat, nää hidastaa erittäin vähän vaan. Joten tää on tässä kaikessa yksinkertaisuudessa. Red Blaster on myös niitä harvoja pomovastuksia, jotka säilyttää alkuperäisen sen ihan originaaliversiosta. Toinen on, anteeksi, Running Man, joka on se osaamme alkuperäisen nimensä. Ja se oli, kyllä vaan, se oli siinä. Näin helppoa se on, kun sen osaaja tietää. Varmaan yksi peli helpoimpia pomovastuksia tässä, niin kun jopa niin hyökkäysten väistely on aika helppoa. Ja tässäkin on pieni ansa, joten se pitää väistää. Ja katsotaanpas, mitä täältä löytyy. Näyttää siltä, että olemme suuntaamassa katolle päin. Ja katollahan pitäisi olla, hahaa. Siellähän pitäisi olla se meidän pulu. Eli pulujahdissa ollaan edelleen. Ja nyt siellä joku rimpauttelee. Se on Hali. Maalattu kiinni. Eli ovi on maalattu kiinni. Ja jotenkin kiinnitetty, että se jaukeaa ilman muuta kuin räjäyttämällä. Aha! Tästä pääsee ylöspäin painamalla takaisin. Se on ihan hyvä muistaa. Eli ei muuta kuin vähän sen jyttyä sen oveen ja katsotaan, löytyykö täältä meidän pikku kulme, eli kirjekyyhkysemme. Jotain tuolla yläruudussa leijailee. Totta se ei ole vihollinen, vaan se on se Turkasen pulu. Ja siellähän se on. Siellähän se on, ja sieltä se ei tule pois. Se lentelee ilmassa. Laskeudu johonkin maahan, että mä saan sut kiinni. Laskeuduthan se maahan, että mä saan sut kiinni. Joko, please. Tämähän nyt on aika... Mites tässä pitikään tehdä? Katsotaan nyt ensin, että laskeutuuko se maahan itsestään, vai onko tässä nyt soitettava Johan Jakobsenille. No niin, nyt laskeutuu. Mutta se lähtee karkuun. Okei. Okay. Aika soittaa Jakobsenille. Mitäs Jakobsen kertoo? Kirje kyyhky. Tiesit, jotka maailmassa on yli 260 kyyhkylajia. Bla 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 bla. Ne ovat herkkiä äänelle, jos menet liian lähelle, lentävät karkuun. No niin, no huomattiin. Jos meillä on papuja ja perunoita, voimme houkutella sen luoksemme. Ja Jakobsen juuri tilasi itselleen
ison paketin ranskalaisia ja niin poispäin. Burgeriakin näyttäisi maistuvan. Joten missäs meillä löytyy papuja ja peruna? No tässähän se löytyy. Mitenköhän tämä homma nyt sitten varsinaisesti toimii? Seuraava kerran, kun se laskeutuu, niin sä et vaan varmaankaan siis lähde mua karkuun, niinkö? No ainakin sä lentelet ärsyttävästi ympäri edelleen. No, tosiaan. Tässä näin, kun pällistellään tätä hienoa kulua, kirjakyhkyä. No niin, nyt se laskeutuu. Ei, no nyt toisin voinut saadakin sen kiinni, mutta kyllä se silti lähtee karkuun, vaikka onkin potaatit ja pavut hallussa. No, ei voi mitään. Vielä yksi kunniakierros. Niin tosiaan ne kuvakkeita, tosiaan niistä oli jonkun verran puhetta. No niin, nyt se laskeutui taas. No niin, jotain on sidottuna pulun kyyhkysen jalkaan. Apua, vis ohio, kio marv. No marvilta se siis toisin sanoen on. Joten vain H on alakirjaimena, tai pikkukirjaimena. Eli tämä on jonkunlainen salakirjoitus tohtori Marvilta. Mutta mitä ihmettä se voisi tarkoittaa? Onko meillä ketään osaavaa tyyppiä taustatiimissä, joka osaisi selvittää tämän meidän puolestamme? Campbell haluaa vaihtaa taajuutta. Sehän mä itse asiassa tarkistin senkin jo. Se on 66. Katsotaan, onko mitään sanottavaa. Vis-ohio. Ehkä vis on lyhenne Wisconsista ja ohio on toinen osavaltio, mutta Campbell ei tiedä, mistä on kyse. McDonnell Miller saattaisi tietää. Rimpautetaan sitten Millerille, koska hänkin on tässä pelissä. Hämmentävää. Aina unohtuu kyllä. Vis-ohio, vain H on alakirjaimena. Se on digitaalinen numero. Jos sinä ymmärrät varmasti, mitä minä tarkoitan. Joo, no kyllä mä itse asiassa tiedän. Eli kyseessähän on, että se pitää, se on väärinpäin. Ja nyt me löysimme, että se on 51. Ja tässä on tohtori Marv, näyttää todella paljon Sokolovilta, jos olette kautta Metal Gear 3, Solid 3. Mutta Marv puhuu tämmöistä ihmekieltä. Joo. Siellähän se puhelee sitten omiaan, eihän tästä tule mitään hyötyä. Soitetaan Madnarille tai jollekin, osaisiko sanoa, mitä kannattaisi tehdä. Marvo saa puhua vain tsekkiä ja slovakiaa. Ja on myös varovainen, varsinkin nykytilanteessa. Madnar saa puhua vain venäjää ja englantia, mutta Gustava voi puhua hänelle. Gustava on STB:n agentti, eli josta puhuttiin aikaisemmin. Ja Marvo luottaa hänen, joten meidän pitää löytää Gustava, joka on varmasti, onko hän vielä elossa. Gustava on tavallinen nainen, hän on ammattimainen. Kun meidän jäimme kiinni, hän varasti univormun viholliselta ja soluttautui joukkoon. Joten varmasti on jossain päin Zanzibar Landia odottamassa vaan mahdollisuutta hyökätä jonnekin tai tehdä jotain. Gustavalla ei ole radiota, joten tiedetään vaan, että sillä on univormu viholliselta, joten meillä on oltava jonkinlainen johtolanka hänen löytämisekseen. Ja ainoa johtolanka on, että hän on nainen, joten eikä täällä ole muita naisia koko Zanzibar Landin linnoituksessa, joten pitää löytää joku paikka, mistä vain naiset ovat, kuten naisten ehostushuone. Kuulostaa tämäkin hyvin tutulta, jos olette pelannut Metal Gear Solidia. Rimpautetaan vielä Holille, olisiko sillä mitään kerrottavaa meille asiasta? Eipä juuri, mutta mehän tiedämme, että Holin aikaisemmista puheista, että neljännessä kerroksessa Zanzibar Landin ensimmäisessä rakennuksessa on sotilaiden virkistystilat ja niin poispäin, joten kyllä vaan matkaamme takaisin ykkösrakennukseen, mutta siihenkin löytyy onneksi tällä kertaa jonkunlainen oikoreitti. Ei tarvitse ihan samaa reittiä tulla takaisin, joten
suunta kohti ykkösrakennusta. Eli en tiedä mainitsinko jo aikaisemmin, mutta kun menimme siellä pohjakerroksessa, mistä löysimme polin, siellä oli tämä vesivirta, jolla pääsee itse asiassa... Anteeksi tämä pieni tanssi tässä taas. Sillä vesivirralla päästään takaisin ykkösrakennukseen aika nopeastikin. Ja myös takaisinkin päin sitten kun aika koittaa. Ja joku varmasti ihmettelee, että miksi me sitten käytiin tekemässä se kieppi ykkösrakennuksessa jo edellisessä videossa, jos sinne palataan tässä videossa. Niin mä yksinkertaisesti halusin sen äänenvaimentimen, mikä helpottaa tätä tilannetta täällä. Varsinkin nyt kun hölistään tässä samalla, niin olen huomattavasti hälytysherkeämmässä tilassa kuin yleensä. Mutta kun olemme vielä matkalla, pysäytämme viholliset tänne ovelasti, ettei me tule vahingossakaan vastaan. Tässä tilanteessa jopa toimii, kun olemme tosiaan, me ovat vielä tuolla ja me olemme tänne matkalla. Niin meillä jäi tosiaan se kuvakkeet kesken, eli mitäs muita mulla muistiinpanoja olikaan. Okei, eli ilmeisesti Kassler, George Kassler, alkuperäiseltä nimeltään George Kessler, niin hän oli alkuperäisessä versiossa mallinnettu Dolph Lundgrenin mukaan punaisesta skorpionista. Joten se on yksi taas näitä suuria actionstaroja 80-luvulta, mitkä nyt ovat tehneet takaisin paluun, muun muassa Expendablesin myötä. Joten mikä siinä? Ilmeisesti Johan Jakobsen, joka muuten itse asiassa on alkuperäiseltä nimeltään Josef Norden, jostain syystä sekin vaihdettiin tähän myöhempään versioon, niin ilmeisesti hän on niin kuin mallinnettu Donald Pleasencen mukaan ihan alkujaan, mutta tästä mä nyt oon ihan niin kuin tarkkaa varmuutta saanut. Ja täällä on miinoja. Älä muuten, sä oot, mun olisi pitänyt mennä tonne. Itseasiassa mun olisi varmasti pitänyt mennä siitä. Ei, päästäänkö me täältä vielä jonnekin? Miinoja. Ei. Äkkiä läpi. Voi ei. Me mennään ympäri. Jos todennäköisesti tulin pikakelaamaan tuon äskeisen kohdan, koska tuo oli vaan naurettavaa. Holly White, jos jatketaan taas sitä kuvakekeskustelua, niin tämäkin nyt on täysin epävirallinen, mutta jokin lähteen mukaan, vahvistamattoman lähteen mukaan sanotaan, Holly White oli mallinnettu Christina Applegatein mukaan. Ja jos kaivatte nämä jostain alkuperäiset kuvakkeet, niin kyllä se kieltämättä on jonkun verran yhdennäköisyyttä, mutta joo, en mene takuuseen kuitenkaan. Vähän Linda Hamiltoniakin tietyssä mielessä siinä voisi olla. Ja nyt käydään, kun taas kerran ollaan tässä, niin pyöräytetään B1:ssä. Täältä saattaa löytyä taas jotain jännittävää. Mutta katsotaan. Neloskortilla tosiaan ei pääse sisään, koska meillä on se jo osa Red Cardia. Mutta neloskorttilla kuitenkin päästään niille alueille, mitä ei ole vielä käyty läpi. Pistetään sijoista matalaksi. Muistutaan nyt, tuosta tonnekaan ei vielä pääse. No ei se mitään, ainakin täältä tässä löytyy body armori, mikä voisi olla ihan niin kuin hyödyllinen. Itse en todennäköisesti tule käyttämään sitä peliaikana, mutta näytetään nyt silleen, että jos on kiinnostunut, mitä täältä pelistä löytyy ja mistä ne löytyy, niin ainakin tulee sitten kertaalleen kerrattua ne. Madnar vuorostaan kuvakkeista, jos joku ei sitä niin kuin siitä nykyisestäkin versiosta tajua, niin Madnar on Albert Einsteinin pohjalta mallinnettu. Hullu tiedemies. ihan ymmärrettävää. Ja missäänkohan mä ketään muuta? No, kaikki tietää myös sen, että Big Boss, joka tullaan myös matkan varrella törmäämään tässä näin, niin hän oli Sean Connerin mukaan mallinnettu. Se nyt on ihan ilmiselvää. Siinä on Sean Connerille isketty vaan silmälappu. Tässä se näyttää, tässä uudessa versiossa tulee näyttämään ihan niin kuin siltä, mitä
myöhemmissäkin osissa, tai Shinkavan tyylille uskollisesti. Ja mä en itse tiedä kuka toi, en ainakaan löytänyt kuka toi Miller alkuja, no taas sellaisen näköisen mies. Näyttää joku verrankin nuorelta George Takeilta, mutta vaikea sanoa. Body armor löytyi, se puolittaa vähän sen iskua, jos tulee hyökkäyksiä, mutta ei nyt ole tarvetta. Mutta laitetaan nyt päälle. Pienen demonstraation takia. Kyllä se pikkasen energiaa kuluttaa vähemmän. Ja ansatkin ovat täällä taas näin. Mutta joo, ehkä se niistä kuvakkeista, mitäs muuta tässä mobiiliversiossa olikaan. Ja hälytykset taas soivat täällä. No itse asiassa taitaa olla siinä olikin kaikki mitä mulla oli listattuna. Boss Survival ja Pandana ovat myös mukana sitten tässä uudemmassa versiossa. Eli pomo taistelun keskittyvä tila. Mutta nyt kun ollaan täällä, niin pistetään video poikki tähän. Jatketaan seuraavalla kerralla, kunhan saadaan tämä hälytys pois. Terve, Discord. Kiitos, tosiaan kiitos, että jaksoitte katsoa tänne asti. Seuraava video julkaistaan, kun julkaistaan.